Vaikka prinssi Juhana tarjosi huikean kiinniottopalkkion Robinista, se ovela veijari jatkoi rikkaiden ryöstämistä köyhille. Ja se oli hyvin tehty. Nottinghamin väki oli nääntymäisillään verojen alle. Oho, siinä paha, missä mainitaan. Nottinghamin sheriffi. Joka kaupunki veroja maksaa saa. Se täysin oikein on. Katsos vain, munkki Tuk, hyvän tekijä. Hyvän teossa taas. Huomenta, munkki Tuk. Otto, tässä on sinulle Robin Hoodilta. Jumala häntä siunatkoon. Sheriffi, piilota se pian. Tässä tulen, valmiina tai ei. Terveisiä kaupunkine veronkeräjältä, hyvät herrat. Oi, säälikää minua se riippi. Olen katkeneen jalkani takia kovasti jäljessä töistäni. Niin, Otto, mutta olet jäljessä veroissasikin. Säälikää se riippi. Hänhän on sairas. Tule, Otto. Istu tähän lepäämään. Voi kiitos, kyllä. Antakaahan kun autan. Ylös vai näin? Bingo. Mitähän ne vielä keksivät? Koskee vai mitä? Niin pitääkin prinssin mielestä. Kuule sinä senkin ilkeä kivisydäminen! No, säästä saarnasi. Ei vielä ole sunnuntai. Do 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 do.